Kiitos. Miten muuten näin niin kuin torstai-iltana? Kyllä. Millainen päivä huomenna? Ei oo vittu ysi duuni. Juhanilla on kybä. Erno menee 8. Se lähtee saatana varmaan suoraan täältä, ei roudaa, ei mitään, niin kuin aina. Yeah.
Oikein kuulu mitään. Laula satana itte kovempaa ilman mikkiä. Kokeillaan meidän satanan levyn nimi biisi. Sitä saa sitten levyä tuolta ostaa, se on aika halpa. Ostakaa pois. Kiitoksia. Ei saa poika herätä. Okei, seuraava kappale on omistettu minun rakkaille ystäville Mika ja Karolina Kuokkaselle, joilla on tänään syntymäpäivät. Pikku propsit heille siis. Ne on Oulusta saakka tullut tänne. Toivotan, että seuraava kappale kerro heidän avioliitosta. Biisin nimi on Falling to Pieces. Thank you.
Kiitoksia. No niin, tässä on Skorgerin Seppo. Mitä teikäläinen tietää silleen niin kuin ylipäätään? Mikä meininki jäi keikasta? Hyvä meininki. Erittäin hyvä. Niin mitäs kun toi teidän uusi levy herätti tiettyä keskustelua tietyissä piireissä, niin miten, onks teillä mitään, miten teidän niin kuin tällä hetkellä menee bändillä sille ylipäätään, niin kuin noita henkilökemiat ja onks teillä mitään draamaa ollut tossa viime aikoina? Ei oo draamaa ollut kyllä. Aika hyvin mennyt. Ja saatiin tuon Lukkinen kehiin kitaraan, niin homma on toiminut helppo kyllä. Mitä Skorger tulee tekemään niin 2006 ja 2007 välillä? Et mikä teidän, niin kuin, mihin te tähtäätte oikeesti? Tuu tähän kameraan eteen, niin tää tulee... Mä en tiedä kuinka paljon Seppo on puhunut paskaa, mutta... Mä puhun nyt. Sana tulee liikkeen. Missä mennään? Kertokaa. Silleen, et niinku, yhtäältä, mitä mun täytyy puhua samaa kieltä jästeen kanssa. Onks teet uutta levyä, kenties jotain niinku, mennä tästä luona keikkaa, vai vetäytyy se reenikämpäri silleen duunaa jotain ihan vaan tai jotain. Silleen jotain, niinku uusi biisi. Virallisesti vai vitu epävirallisesti? Silleen, vitu epävirallisesti. Anna palaa kaikki. No Niin siis, jos et sä uskalla, niin eihän sun on mikään pakko. Mutta toisaalta, jos tässä meinataan tehdä töitä, niin pakkohan se painu hihnalle. Ei auta. Tuo on aika hyvin kyllä sanottu. Kerro oikeesti, missä sä näet Skorger vuonna 2007? No, vittu sano sinä. En minä tiedä missä vittu se on. Ehkä se on saatana paavin paikalla tai sit se on saatana jätetunkiolla, mutta... Jatka Victus. Miten mieltä sä oot tosta tähän laulaa niinku tosta näkemyksestä? Yhdytkö siihen vai onks teillä hirveet erimielisyydet tosta asiasta? Riidan aihe, tää on ihan selvä. Mis vittu nää asiat sovittaa kämpilässä ja vittu nää alkaa selvittää pikkuhiljaa ne perkelee? Kerran, mitä mieltä sä oot tästä koko hommasta, mitä täällä on niinku tänään? No, mä en tiedä, onks tää se Jumala? Niin. Sano nyt. Sano sä. Anna nyt joku pala. Tää on it's a dirty päin. Job, what someone's gonna do it. Näin sanoo aikanaan joku muukin munapää. Joo, hyvä päättää. Skorger, niitten seuraava levy tulee kun on vuonna 2008. Siinä on 11 rallia. Ja Kande hakee se tuo... Kande ei dokata!